Terve ja tervetuloa uuden suunnistusvideon pariin. Pitkästä aikaa taas sprinttiä kaiken Jukola-sekoilun jälkeen. Palataan takaisin tänne Belgiaan Asom-kisoihin. Ja tää oli tämmönen henkilökohtainen sprintti hetki knockoutin puolivälierän jälkeen, jossa olin tippunut jatkosta ja lähtöpaikka oli sama ja ykkösen rastivälikin oli sama. Tai eihän mä edes tiennyt, että se on just sama kuin siinä knockoutissa. Mä en niin tarkkaan siinä alussa lukenut karttaa, mutta katsoin vaan, että joo, ainakin tuolla samalla nurmikkoalueella kuin siinä knockoutin puolivälierässäkin. Ja tiesin tämän reitin tästä tämän sisätilan läpi valmiiksi. Mutta se olisi varmaan ollut tuolta oikealtakin ihan hyvä. Ja kakkosvälikin oli sama kuin siinä knockout-erässä. Niin siinäkään ei tarvinnut muuta kuin käydä leimaamassa ja lähteä sinne, mihin oli jo kerran juossutkin. Mulla oli tarkoitus mennä tää rata sellaista sopivaa pikkukovaa, että sellaista kuitenkin niinku ehkä maksimikestävyyden puolella, mutta ei missään nimessä täysiä. Tämän jälkeen oli vielä sitten se knockoutin välierä, loserierä, josta on video jo valmiina mun kanavalla. Jos ei ole sitä vielä kattonut, niin kannattaa käydä. Se oli ihan mielenkiintoinen rata kyllä ja hauska reeni. Mutta kolmosellekin tiesi ihan tiet, mihin suuntaan pitää lähteä, kun siellä oli käyty tuolla kolmosrastilla siinä knockoutissa ja tiesi, että sinne pääsee vaan tuolta yhdestä reiästä. Se olisi ollut hyvä tietää siinä knockoutissakin. Mutta joo, tästä vaan tuo ekan pihan poikki ja sitten tosta vielä vähän se pääsi oikoon nurmikkoa ja ihan sujuva alku tähän, kun oli tuttuja rasteja ja tuttua aluetta. Mutta nuo seuraavat rastit oli sitten sellaisia, missä en ollut käynyt vielä etukäteen. Pikkasen lisää haastetta. Tästä nyt ei muu auttanut kuin ottaa U-käännös ja lähteä tonne yhtä ainutta reittiä kohti nelosta. Tässä kyllä huomasi, että oli ehkä nämä pääsarjan radat suunniteltu vähän se knockoutin ehdoilla, ettei tänne just tähän normi sprintti ykkösen tähän alkuun ihan hirveästi ollut saatu mitään uutta ja yllättävää. Mutta ei se mitään. Knockoutti oli kuitenkin se pääasia tona päivänä. Vähän mietin tossa, että pitäisikö kiertää keltaista pitkin metsää, mutta sitten ajattelin, että ehkä tästä kuitenkin voi vaan mennä suoraan, että kun ei tää mitään oikeata metsää edes ole. Tämmöistä tasaista rastiottovaa. Voi olla välillä tämmöisissä aika vaikea, mutta onneksi ei ollut lippua piilotettu mihinkään kuoppaan. Tässä lähdin vähän kiertää täältä ympäri ja tässä näiden rastien paikkeilla mä aloin miettimään, että nyt on muuten tulossa pitkä väli tuossa 7-8, että missään välissä sitä ehtisi oikein lukemaan. Kyllä mä sitä tässä koko ajan aina silloin, kun oli semmoinen pieni mahdollisuus, niin vilkuilin. Et siinä periaatteessa, mitä mä mietin, niin oli se, että kannattaisiko lähteä tuolta 7 taaksepäin ja sitten tuolta karttapala oikeasta alakulmasta. Tosi tonne oikeanpuolimmaiselle reitinvalinnalle, mutta päätin sitten kuitenkin, että ei sinne ehkä kannata, että tästä vaan nyt näkyi vähän tuolta se vaihtoehto, että mistä olisi voinut mennä tonne. Tuolla oikealla näkyy noiden omakotitalojen välissä tuollainen tie, niin sitä mietin vaihtoehtona, mutta sitten ajattelin, että ehkä se kannattaa kuitenkin lähteä välialku tästä. Ja tässä tällä pätkällä ehtii miettimään sitten loppuväliä vielä, jos sitä pitää vielä jotain arpoa. Mutta tein sitten kuitenkin siihenkin aika nopeasti suunnitelma, että tuolta oikein kautta lähden menemään.
tääkin oli osittain tuttua reittiä, että knockoutissakin juostiin tätä tietä jonkin matkaa ja sitten ehkä vähän senkin kokemuksen pohjalta niin jatkoin vaan tätä tietä suoraan, mutta vasta kun jälkikäteen katoin, niin huomasin, että tosta, kun olisi nyt kääntynyt oikealle, niin olisi päässyt tuollaista keltaista kaistaletta pitkin oikaisemaan tosi paljon tuota kulmaa ja sitä reittiä oltiin tehty kyllä ylivoimaisesti parhaat ajat tälle välille. Mä en tiedä, miten mä en sitä huomannut ollenkaan ja en huomannut heti tämän suorituksen jälkeenkään. Että nyt vasta kun livelogsista katsoi noita parhaita reitinvalintoja, niin hoksasin sen. En mä tässä nyt ihan liikaa jäänyt kuitenkaan, että jos nyt yksi tollanen tulee kisassa, niin ehkä on vielä mahdollisuus saada joku OK-sijoitus, mutta kyllä toi ärsyttäisi ihan tommonen huomaamatta, jos olisi joku oikeasti tärkeä kisa kyseessä. Tosta sain ihan hyvin oijottua tuota mutkaa, niin se oli kiva ja sit vaan tän suoran päätyyn ja mutkan jälkeen pitää alkaa katselemaan, että mistä menee tommonen kuja. Kun niistä ei ikinä tiedä, että niitä kujiahan voi olla monta. Esim. Tässä olisi helposti voinut lähteä tuohon aidan vasemmalle puolelle, mutta sitten kun kartalla oli toi tummanvihreä pensasaita merkattuna, niin siitä pystyy varmistamaan, että menee oikeaan väliin. Ja jos tollaisia ei ole kartalla, niin noi voi olla kyllä aika haastavia välillä. Ja sitten taas seuraava käännöskin on sellainen, että voi olla vähän vaikea hahmottaa, mutta onneksi tässä oli näitä pusikkoja, mistä pystyi vähän katsomaan, että tiesi, että kun menee tämän pikkupuska ohi, niin sitten pitäisi alkaa kääntymään ja tämä olikin aika selkeä. Sitten toi rastin sijainti, niin mä en ole oikeastaan ihan varma, että katoinko mä sitä edes. Kyllä mä niinku omasta mielestäni kuitenkin määritteen katoin, että kummalla puolella aitaa se on. Mutta ehkä tää piha-alue oli vaan jotenkin niin vaikea, että sit mulla vähän meni tossa rytmi sekaisin ja kävi kurkkaamassa väärältä puolelta. Aika tommonen jännä virhe, että mä oikein vieläkään tiedä, että mistä toi tarkalleen johtui. No siinä ei kauaa mennyt. Ysi aika selkeä tämmönen oikea vasen ja vasen nyt on selvästi parempi varmaan, kun pääsee tällaista leveätä baanaa tästä menemään. Kympille olikin sitten jo vähän enemmän vaihtoehtoja. Tossa en meinannut löytää lippua, että meinasin juosta ohi, mutta löytyi sitten kuitenkin. No niin, kympille no tosta olisi ensinnäkin kartan mukaan voinut mennä, mutta siinä nyt oli tommonen nauha, niin kun ei ollut mikään niin kuin MM-kisa, niin en nyt lähtenyt sitä menemään. Mutta tuolta olisi periaatteessa voinut mennä ensimmäisen talon oikealta puolelta ja sitten sieltä olisi päässyt joko tälle reitin valinnalle tai sitten olisi voinut mennä tuolta keltaisen alueen kautta ja sitten loppuväliin joko tuolta oikealta kiertää tai sitten tuolta vielä loppuvasemmalta. Että tässä oli tosi monta vaihtoehtoa, mutta kyllä ne parhaat väliajat ajettiin tehdä tätä reittiä kaikki. En tiedä, yrittikö kovin moni semmonen nopeasti tai kovaa juokseva muita reittejä. Että tässä oli just se, että kun tässä kisassa ei ollut ihan hirveän montaa sellaista niin kuin erityisen kovatasosta suunnistajaa, kun kovat suunnistajat oli tietenkin knockoutin välieriin valmistautumassa. Ja sitten niistä, jotka tässä juoksi, niin niistäkään ei läheskään kaikki sitten juossut välttämättä lähellekään täysiä, niin kuin en itsekään. No 11 ei ollut reitin valintaa. Ja 12 nyt periaatteessa oli vaihtoehtoja. Tai
No yksi ihan selkeä paras vaihtoehto tämä mun reitti, mutta oli sieltä jotkut mennyt, tai yllättävän moniakin mennyt tuolta oikealta. Vähän tuolta takakautta, mutta ne oli kyllä sillä hävinnyt. 13 oli sinänsä selkeä väli, mutta sitten 14 olikin semmonen, no en tiedä reitinvalintaväli, kun lopulta se oli vain yksi vaihtoehto, mutta sitä piti kuitenkin vähän tässä katsella tämän välin aikana, niin se tietysti olisi voinut vaikeuttaa toteutusta, mutta joo, meni ihan mukavasti. Ja sitten lopulta huomasin, että ei sinne 14 ole kuin yksi vaihtoehto. Ei tällä radalla ihan hirveän paljon ollut sellaisia välejä, missä olisi vaihtoehtoja. Mutta se edellinen pitkä väli, missä sitä tarjottiin, niin siellä en sitten sitä parasta vaihtoehtoa huomannut. Että vaikka täällä on suurimmaksi osaksi tällaista selkeätä, niin pitäisi vaan olla koko ajan hereillä. Ja sieltä voi aina tulla se joku väli, millä voi hävitä se 10-15 sekuntia huonolla reitinvalinnalle. Siinä aika hyvä peesi. Just sopivaa vauhtia polki tossa, niin sai vähän ilmanvastusta pois ja käännös tänne samalle kujalle, mihin oli kääntynyt jo aikaisemmin. Sitten kattelin tossa, että katoako se läpi voi oikasta ja en tiedä kannattiko, olisi ollut ehkä nopeampi vaan kiertää se, mutta sitten rastipistettä piti vähän tuossa vielä katsella, että meinasin mennä tuolta noitten pensasaitojen oikealta puolelta aluksi, mutta ei se olisi ollut kovin hyvä. Tosta olisi pystynyt oikaisemaan vähän enemmän tonne lähempää taloa, mutta tää nyt oli ihan sujuva reitti, kun oli jo kerran täältä mennyt. Nyt ei tarvinnut edes löytää rastiakaan matkan varrella. Tälläkään välillä ei ollut vaihtoehtoja muuta kuin toi, että miten toi ihan alun menee. Mutta sitten seuraava väli olikin aika paha reitinvalintaväli. Se oli taas niin pitkä, että sillä on aika paljon merkitystä, että minkä reitin valitsee, kun ne matkaerot on niin isoja. Joku tommonen joukko meinas jäädä vähän alle. No mä sitten lopulta päädyin kuitenkin lähtemään tosta suoraan tonne oikealle ja oikein kautta tämän väli. Sitten tajusin, että eihän tää ole mikään reitti. Mä en tiedä, miten mä en huomannut, että tosta ei pääse. Tässä kävi taas se sama, että kun oli ollut liian yksinkertaista, niin sitten ei vaan ollut taas tarpeeksi hereillä ja siitä semmonen 20 sekunnin virhe siihen väliin. Ja taas meinas samat kaverit olla tiellä. Lopulta sitten lähdin kuitenkin tänne parhaalle reitinvalinnalle, vaikka olin vähän alussa ottanut tai antanut tasoitusta. Lähdin tänne vasemmalle siksi, kun mä olin alun perinkin miettinyt tuon oikean ja vasemman välillä, että ne vois olla aika tasavahvat, ja sitten kun tuolta oikealta ei edes päässyt ja olisi joutunut kiertää selkeästi kauempaa tuolta rastilta vähän taaksepäin, niin ajattelin, että jos toi olematon reitti ja vasen reitti olisi ollut tasavahvat, niin sitten tämä vasen reitti on varmasti parempi kuin toi sallittu oikean puolen reitti. Ja olihan täältä oli tehty selkeästi parhaat väliajat. Sitten lähestytään taas knockoutista tuttuja alueita ja niitä alueita, missä lopullisesti sitten pilasi omat mahdollisuuteni mennä jatkoon. Siellä oli niitä kohtia ollut kyllä jo useampia, missä se jatkopaikka olisi voinut varmistaa, mutta tuolla se sitten meni lopullisesti. No tässä meinas vähän niinku usko loppu, että eikö vieläkään saa kääntyä, että vieläkö pitää jatkaa tätä suoraan, mutta no onneksi oli tuttuja paikkoja, niin tiesi, että joo, että ei, pitää vaan vielä malttaa. Aika pitkä pätkä tuossa oli, että jos olisi täysin juossut, niin siinä olisi voinut saada itselleen ihan
hyvät hapot aikaiseksi. Toi 16 rasti oli samalla pihalla kuin knockoutinkin kolmanneksi viimeinen. Joo. Tosta portista yritti jotkut mennä knockoutin puolivälierässä sinne pihalle, mutta itse en sinne yrittänyt ja siinä pääsi yhdestä tyypistä ainakin ohi silloin. Ja no samalle portille piti nytkin jatkaa matkaa ja nyt vielä ties senkin, että tuossa on tommonen tosi kapea rako ja siitä pitää mennä. Tämäkin oli ihan tuttu mutka. Tämä oli vähän eri rasti vaan mitä knockoutissa, mutta sitten seuraava rasti oli taas sama. Ja no tiesin jo valmiiksi, että sinne pitää mennä täältä. Knockoutissa mä vaan jotenkin, siis mä tiesin, että sinne pitää mennä tuosta puskien välistä suoraan, mutta mä vaan jotenkin missasin tämän aukon, kun tuo oli jotenkin aika kapea. Ja tästä sitten perästä tultiin ohi ja jäin sitten sinne jatkopaikkojen ulkopuolelle, mutta nyt löysin se oikein välikön ja pääsin korjaamaan virheen. Sitten vielä vähän uutta aluetta tonne pieneen puistoon ja tää oli vähän jotenkin just tämmönen väli, että periaatteessa aika selvää, että yksi valinta vaan, mutta sitten, että tuossa oikeasti pystyisi tekemään sellaista loppukiriä, sellaista, niin kuin, että fyysisesti oikeasti saisi kaiken irti. Ja se on aika vaikeaa tuollaisella välillä, että kuitenkin jonkin verran tuli tuollaista mutkaa ja pientä aukkoa. Sitten taas tämä viimeinen rasti oli ihan tuttu ja se oli sujuvaa menoa viimeiselle rastille ja sitten vaan vielä loppukiri. Katsotaan pääsenkö tuosta kaverista ohi. Siinä ja siinä. Olisinko rinnan mitalla päässyt, mutta joo, kiitos kun katsoitte videon ja katsotaan mistä tulee sitten seuraavaa. Moro!